No se kiertelee ensin tuolla ylärinteessä. Joo. Se veti ensin poikittain siellä, minä näin sen siellä ylällä jo. Sitten se lähti tulemaan alaspäin, sitten se hävisi jo yhden kumpareen taakse. Meillä oli mihin vittu sen jäi. Sitten se lähti tulemaan sieltä ja ilmestyi sitten. Kolme kissoa oli illalla. Pentuporukat on näköjättänä piilossa. Iso panteri ja kaksi vähän pienempi. Kaksi kohtalaisessa jahtialueessa. Saattaa olla hyvä paikka, että työmällä, että toinen juoksoo tälle jäljelle, toinen jää tuohon. Kervinen pohjipuron kohtaan ja ajaa mies tähän. Hyvä, mene vaan tarkasti! Mene! Vittu, että on lunta koirille. Tuossa se elukkasti. Toni on ihan eessä. Mä vuotelun. Anto kitsille aikoan kyyvin tuossa alussa ja yli 20, mutta ei saakeli topaannu. Nyt pitäis toista kymppiä vaihdit koko ajan 4,7 kilometriä heti tämän ekalen lähtö. Ja nyt tie kissa tuohon. Kisu jää tuohon suttamaan. Eiköhän, onkohan tosissaan puussa? Nyt me lähtee kahtamaan. Matka oli paljon kun ammuit, 10 metriä. Joka on ollut 15. Kori. Me luulee, että Hyvä poika, hyvä. Mitä vaan? Rääkkäämpi kuuluu tuo haukkuminenkin tuolla. Ja se otat tuossa. Ihan hyvä ilmeisesti. Ja nätti. Nätti kummi. Pikkusen vajaksi ja meidän suorittaminen vielä taas oli liian nopea jahti.